Päivää. Meillä on punammusta valmetti. Siihen ollaan vaihdettu, oliko se reilu vuosi sitten vai mitä se oli, niin vaihdettiin kuormamme ohjausjärjestelmää, joiden vanhat ipsilaatikot korvattiin ja vaihdettiin tuo kuormaventtiili ja sitten laitettiin tuo koneen ajo. Se on hydraulivetoinen kone, niin hydrosaatiohjaus laitettiin uusiksi. Eli se Susmekin purkki, verhoilujen sisältä pahamaineinen purkki, niin sekin korvattiin. Venttiili on tosiaan täällä, eli vanha Monsun Tisoni, oliko se HV07 vai HV09, mikä näistä olikaan, en minä enää muista. Niin se on otettu pois ja täältä löytyy Hydrocontrolin EX38 Craftmec Siuntiossa niitä kasailee ja jälleen myy ja paljon niitä menee mettäkärryihin toimitettua. Tämä tehtiin pikkusen sillain testinä, että riittääkö venttiilistä virtauma ja litrat siihen, että tällä ajokoneeseenkin se venttiili sopisi. Ja minun mielestä sopii. Ainakin ihan riittävästi tuntuu kuormaajassa olevan vauhtia. Craftmecin miehet, kun ne noita kasailee, niin laittavat siihen, se on niin kuin metsäkuorma ja venttiili, eli lohkot on eri kokoisia litroiltaan ja sitten siinä on shokit. Sitten ei ole kaikille liikkeelle, mutta mitä siinä nyt onkaan jatkeelle, nostolle, tällä tavalla semmoisille liikkeille, mitkä niin kuin shokkeja tarttiskin, niin ne on siinä venttiilissä jo itsessään. Eli sopii varsin hyvin nimenomaan tähän käyttöön. No se ajopuolihan meitä kiinnostaa. Näissä on ajo tehty sillä tavalla, että tuossa on vasemmalla kädellä on nopeuspotikka, jolla säädetään se tavoitevauhti. Sitten on ollut, tässä nyt yleensä on 2 punaista ja 1 vihreä vapaakytkin ja 2 punaista suunnanvalintakytkimet. Ne korvattiin nyt tämmöisellä kytkimellä keinokatkaisella, että selkeästi nähdään mikä se on se veto päällä, vapaalla pakilla. Niin varsin niin kuin näppärää tämä kytki, ettei vahingossa ainakaan jää päälle. Mutta sitten tällä puolella ei ole ajopoliinta, että siinä on vaan kaasupoliin ja jarrupoliin. Työskentelypuolella tuolta löytyy kaasupolin, joka on sama asia ilmeisesti. Hetkinen, onko se sama asia kuin tämä pyynti? No Juha tosta kohta paikkaa, jos minä muistan väärin. Mutta täälläkin on sitten nämä polkimet, on kaasupoli ja jarrupoli. Ja se on ihan vaijerikaasu. Tuolla verhoilujen sisällä on ollut se Susmekin boksi, joka on tätä ajohommaa ohjannut. Itse asiassa tästä löytyy vielä kaiken lisäksi 1 potikka lisää, jossa tällä säädetään sitten maksimivauhti. Eli hirveän monta tapaa, jotteka yhdistelmällä sitten vauhti määräytyy. Tää on niinku tämmönen niinku pääpotikka, maksimirajat ja sitten tuossa käsinojasta löytyy sitten toinen potikka, mutta en mä tiedä. Minä ainakin kun ajoin mettässä, niin tämä oli koko ajan tapissansa täällä ja tuolla yhdellä potikalla säädin. Ja siinä on meidän näyttö, josta kaikki säädetään totta kai. Ja tää on varsin fiksu tää ajon systeemi, että vaikka on vaijerikaasukoneessa, uudemmissa koneissa alkaisi olemaan jo askelmoottorilla tuo kaasuohjaus tuolla koneen kupeessa. Tässä ei ole, tässä on pelkkä vaijeri, eli se on ihan mekaanisesti. Tuolla koneen kupeessa on potentiometri, jolla haistellaan se kaasuvivuasento. Vaijerilla ohjataan, mutta ohjausjärjestelmä siitä potentiometriasennosta lukee sen kaasupyynnin. Se luetaan sisään ja sitten totta kai vauhtipyörällä on puussianturi lukemassa kierrokset. Ja näin kun tämä on tehty, että järjestelmä tietää ton kaasun, niin tämän kaasun ja kierrosluvun, ne kun erotetaan, niin sieltä vähän niin kuin saadaan se, että suurin piirtein arvioitu, että kuinka paljon konetta kuormitetaan. Jos meillä ei sitä kaasuanturia olisi, että meillä olisi pelkkä kierroslukuanturi, niin siitä tulisi vähän niin kuin semmoinen kierroskone, että jos haluaa päästä kovaa ajamaan, niin pitää myös olla kovat kierrokset koneessa. Hydrosaatio-ohjausjärjestelmän idea on se, että se mittaa, että kuinka paljon hydrauliikka ottaa tehoa tuolta koneelta ja rajoittaa sitä niin, että kone ei pääse hyytymään. Sitten kun raskas kuorma on päällä ja kuljetaan ylämäkeä suossa ja kaikessa vuoristorinteessä, silloin se rajoitetaan maksiminopeutta, että kone ei hyydy. Ja nyt kun meillä on siellä kaasuvivussa se anturi, niin me tiedetään paljonko kierroksia koneelta pyydetään. Niin sillä anturilla saadaan tehtyä sekin, että vaikka me ajettaisiin tyhjäkäynnillä, niin me pystytään alamäkeen painamaan kovaakin vauhtia. Jos sitä kaasuvipuanturia ei olisi, niin me oltaisiin pelkän moottorin kierrosluvun tiedon varassa. Ja silloin, jos kierrokset on pienet, niin ei voi sallia kovaa vauhtia. Ja sitten kun kierrokset on suuret, niin silloin voidaan sallia kovaa vauhtia. Tämä niinku idea on siinä, että sitten kun konetta kuormitetaan paljon, kierrokset tippuu, niin silloin me myös rajoitetaan nopeutta. Mutta kiitos ton kaasuvivun anturin,
Niin nyt tyhjäkäynnilläkin ja pienillä kierroksillakin päästään kovaa silloin, kun maasto sen sallii. Juha, minkä vuoden kone tää on? 96. 96 vuoden kone, ja nämä on varmaan sen, olisiko nämä siinä 90-luvun alussa näitä punamustia suunnitellut tai julkaissut. Niin voisiko sanoa, että 80-luvun suunnitteluksi, niin mun mielestä todella fiksu ratkaisu. Monessa koneessa meinaan tuommoista kaasuanturia ei ole, jos on ihan vaijerikaasu, niin se lukee pelkkää kierroslukua ja ne on sitten semmoisia kierroskoneita. Tämä järjestelmä on nyt pikkusen eri tavalla tehty kuin mitä yleensä. Tässä on käytetty Calderon kahvoja ja sitten tuolla venttiilillä on oma ohjausboksinsa. Niin tästä meitä löytyy yksinkertaiset säädöt. Tehonotto, eli ajon säätöä. Tehoottoa tästä pystyn prosentteina määrittämään sen, että kuinka paljon ajon on sallittu ottaa tehoa moottorilta. Se on nyt 15%, on ihan hatusta heitetty luku. Se oli semmonen, että tyhjäkäynnillä pystyi ajamaan mettästä pois. Niin tolla pystytään rajoittamaan sitä, että kone ei hyydy. Sitten sieltä löytyy kiihtyvyys ja reagointinopeus. Nämä on todella tärkeät. Kiihtyvyys käytännössä tekee sen, että silloin kun talla laitetaan pohjaan, niin kuinka nopeasti se sitten kiihyttää tavoitenopeuteen. Ja reagointinopeus tarkoittaa sitä sitten, että kun meinaa moottorista tehot loppua, niin kuinka rajusti ja kuinka nopeasti se tiputtaa ajon nopeutta, että kone ei hyydy. Ja näillä se säädetään sitten semmoiseksi, että se on mukava ajaa, eikä nylkytä ja pompi vaikka ylämäkeen mentäessä tai lumihanke ajaessa. Peruutetaan sieltä valikoista pois ja tämä kaikki näkyy tosiaan samalla ruudulla kuin kuormaimenkin liikkeet ihan normaalisti. Ja yleensä vaan tällä jalkapallokin. Jaa, no sitä mä en äsken kokeillutkaan. Joo. Onko se potikka sulla siinä vasemmassa kädessä aina täysillä? Se on pois päältä. Kato, niin se pysähtyy sitten kun mä otan jalan pois ja rupean nostaa kuormaa. Niin, oliko se nyt niin, että joko potikalla tai jalkapolkimella se on oikeastaan ihan se ja sama kumpaa kääntää? Niin, kyllä. Se liikkuu, joo. Kummalla haluaa. Että se samaa asioitahan se ajaa periaatteessa tuo potikka tai sitten jalkapolkimella. Mutta jalkapolkimella minä oon tottunut ajamaan. Että... Joo. Yritä kyykyttää konetta johonkin tonne rinteeseen. Niin. No joo, käydäänpäs tuolla hakemassa vauhtia. Minä en varmaan sitä tästä vierestä tunne, mutta sä saatat, että se välillä pikkusen höllää ajoa. Joo, niin se tekee tuolla. Ja sitten niin kuin äskeisellä säännöllä, kun tämä polkimen polokas on näillä kierroksilla pohja, niin se olisi mennä jo täyttä höökiä. Niin aikaisemmin? Aikaisemmin, niin. Joo. Nyt ja olis kone jurnuttanut sit? Nytkö se ei mene yhtään tämän kovempaa? Ei mene, nyt on niinku Virkut tuntuu kurjalta olla täällä. Polkimissa on tää maksimivauhti. Joo. Se on sen takia, että sinne on tosi pehmeäksi, kun mä tyhjäkäynnillä se ajoin. Ja mä säädin se, että se ei anna ottaa koneelta tehoja. Joo. Ja sitä prosenttiahan me laitetaan vähän korkeammalle, niin sit se kulkee vielä. Joo. Ja tuskin se nyt sillain tarvii olla säädettykään, että tyhjäkäynnillä voisi ajella ilman, että kone sammuu. Ei, niin kyllä, ei sen tarvitse olla sillä, eikä sen tarvitse yrittää mennäkään täysiä tyhjäkäynnillä. Että... Niin, mutta siinä mielessä tämäkin on nyt ihan kiva, että kun se... Kato Nyt se yritti mennä kovempaa, kun tuli alamäki, niin se antoi vauhdin mennä. Eli se kertoo sulle siitä, että se koko ajan nyt ajaa sillä niin kuin rajaa vasten. Niin, kyllä, joo. Ja tästä ei tää ainakaan pahasti nylkytä. Minä en tunne ollenkaan, että se niinku heijaisi vauhtia. Ei jäänyt nylkyttämään. Että jos sillä ajaa koko ajan ruksuttaa niin pienillä kierroksilla, niin laturit ja nuo lähtööhet irti tuolta. Niin. Se katkoo pulttinsa sieltä, kun se kuitenkin ottaa sen verran vastaan ja kone kun käydä ruksutteloo, niin se pätkii niin. Se on palkinto niille kustannustietoisille isännille, jotka ajaa aina tyhjäkäynnillä. Niin, kyllä. Nimenomaan, että siinä sitä säästää. Tai sitten se perinteinen mettäkärryllä ajaminen, vanhalla Pupujussi Fiateilla selkäranka kierrossa ihan kiertyneenä ja yksi jalka kaasulla ja aina kun tarvitsee pikkusen enemmän öljyä, niin sit polkaisee kaasua, mutta muuten mennään tyhjäkäynnillä. Niin, kyllä. Nimenomaan. Kyllä se on just niin. No melkein olisi lähtenyt, mutta ei ihan. Nyt vähän hytkytti. Joo. Hetkinen, mistäs välistä nää tuli sen kanssa? Persineillä ei enää aio tuonne uralle.
tästä kolosta on kulkenut. Saadaan nähdä sovitaanko takaa perin sitten. Ei oo kyllä ikään pakilla tullut ajettua tätä urraa. Aha. Otettava lähempää tuota puuta. Katkaisija on kyllä aika miellyttävä. Hyvä. Nyt se on semmonen niinku pitääkin, kun sitä saa tökkiä ja arpoa, että no onko siellä nyt, kun se tää valo ennen kertoi sen, että siellä on milloin on vaihe päällä. Totta. Ja sitä kun oppi kyttäämään, niin Joo, on se semmonen yksittäinen valo, joka tuossa näyttää niin... on se nyt aika herkällään tuo. Se lähtee melkein tätä samaa nopeutta kulkemaan, mitä se jaksaa heti kun painaa tästä polkimista. Eikö? Joo. Miten sinun mielestä? Joo. Mitä tarkoitat? Joo. Niin se menee tätä vauhtia, mitä se menee koko ajan, niin onko se pikkusen päällä vai vähän enemmän päällä tää poliisi? No katsotaanpas. Eikö se sai Me ollaan pikkusen hiljempaa saisi? Laahasen Juha Viitasaarelta ja firma on Tilakannas Oy, missä touhutaan. Veljen kanssa on tämä porukka ja tämmöistä pienimuotoista isäntälinja metsäkoneurakointia tehdään, että pääosissa omissa metsissä, mutta sitten vähän tehdään muillekin, mitä keretään. Ja ajokoneeseen tuli vähän pieniä ongelmia ja sitten löysin tämä Useniuksen yhteystiedot ja sieltä rupesi sitten apua tulemaan tuohon koneen liikkumiseen. Että ajopuoli siinä niin kuin ensimmäisenä halvaantui tässä koneessa. Se aina kuluki vähän matkaa ja sitten pysähtyi. Et siihen ei oikein semmoista järkevää hintaista apua löytynyt sitten, niin vaihdettiin koko ohjausjärjestelmä ja venttiilipöydät ja systeemit siihen. Sai sopimaan myös tuo ajopuolen, niin nyt se on toiminut mielestäni ihan mukavasti. Että vuoden verran on jo ajettu tuolla talvisin, mitä me on ajettu, niin ihan ensimmäisen käynnin jälkeen, että ei juurikaan ollut säädettyä ja nyt sitten tänään oli tuommoinen säätöpäivä ja nyt se kyllä tuntuu hyvältä tuo järjestelmä, että kyllä sillä nytkin ajaa, että ois ajanut niillä ensisäädöilläkin, mutta ainahan se nälkä kasvaa syydessä, kun sitä ruvetaan viilaamaan. Että mitäs muuta sinä haluat tietää? En mä halua muuta tietää. No niin, se oli siinä. Tämmöstä tällä kertaa. Katsotaan mitä huomenna tulee. Niin, kyllä. Joo. Pitäkäähän toisistanne huolta.